himo mulla aina muka. Nah, se on kiinni mussa, se on kiinni mus ku Armani jeans. Kunnian himo mulla aina muka. Nah, se on kiinni mussa, se on kiinni mus. Kun sulla on tietoa, kun sulla on taitoa, niin hätä ei keksi keinoja edes arjessa. Käytännön kokemusta ei korvaa mikään, joten me ollaan laitettu tänään palomies Jalmarin kanssa laboratorio pystyyn, jossa meillä tulee olemaan kuumat paikat. Mä oon valinnut kaksi tärkeitä tyyppiä mukaan suorittamaan nämä haasteet ja vieläpä täysin lonkalta. Toivotetaan tervetulleeksi meidän kokeiden suorittajat. Punaisessa kulmassa mulla on artisti ja Suomen seuratuin somevaikuttaja. Tervetuloa, Joali! No, mitkä fiilikset? Jännittääkö? Ei, mä oon valmis. Sä oot täysin valmis. No, mä jännittää tosi paljon. Oikeesti tosi tosi paljon. Hei, me hoiditaan tää. Ja sinisessä kulmassa mulla on Suomen suosituimman Tube-kanavan omistaja, tubettaja, pelivloggaaja. Tervetuloa, Pagba! Hello! Moi. No, sua jännittää. Kieltämättä. Sä myönnät se heti. Joo. Lähdetään kattoo, kuinka meidän haastajat selviytyy labrassa. Labrassa meillä on palomiehiä ja haasteet suoritetaan valvotuissa olosuhteissa. Mä haluan toivottaa tervetulleeksi kouluttajan, palomiehen, meidän labra-asiantuntijan. Tervetuloa, palomies Jalmari. Jaha, no ollaanko me valmiita päivään? No mitä mä kattelin, niin mua ei kyllä jännitä, mutta kahta muuta varmaan pikkasen jännittää. Tämän päivän ensimmäinen testi on oikeastaan se on aika perustemppu täällä himassa, että kauhean nälkä, äkkiä pizzauuniin, laitetaan päälle ja sitten odotellaan, katsotaan miten te pärjäätte tässä haasteessa. Ensimmäinen koe tehtiin keittiössä, nyt siirrytään teidän omaan huoneeseen ja katsotaan millainen toinen koe on. Ja sehän nyt on tyypillistä, että laturi on koko ajan seinästä, mutta sitä mä oon ihmetellyt, että minkä ihmeen takia tämä pitää ladata tyynyn alla. Mä en ainakaan lataa. En tiiä. Mä laitan sen lattialle. Jaha, käsivirheen merkiksi. Tämän päivän testissä nämä on ne välineet, mitä te saatte tänään käyttää. Hyvät ystävät, tänään opitaan ja testaillaan. Varusteet päälle. Ja tervetuloa kuumottamaan jälkiviisaus läpi. Kunnian himo mulla aina muka. Nää, se on kiinni mussa, se on kiinni mus ku Armani jeans. Kunnian himo mulla aina muka. Aito G, homi edelleen. Mulla on jano G, eiks men perille. Aito G, homi edelleen. Mulla on jano G, eiks men perille. Hei, aivan mielettömän rauhallisuus. Toi on just noin. Katsotaan tilanne, mitä tehdään. Saithan sen sammumaan.
Mutta tietysti se, että sä löydät patahanskat, niin keittiössä on tuo sammutuspeite. Sillä sä olisit voinut hienosti mennä sinne sisään, paketoida sen, jolloin se olisi ollut sit niinku turvallisesti siinä. Ja hyvin, että vettä mukaan, laitat sen sinne, niin silloin se sammuu. Ja sitten mieletön tuuletus sen jälkeen. Joo. Ja tämä tuoksu, mikä tämä nyt on, niin se on palokuntamaailmassa, se on nakit ja muusi. Se tuoksuu täältä. Hanskat, mä en polta mun käsi. Oh my god. Miten tää toimi? Okei, sit ehkä näin. No niin, saatiin sammumaan. Joo. Hei, hyvä kun hait tän ensin. Tää on nopea. Sait ne liekit hienosti alas. Tietysti se heittäminen, ne liekit elää enemmän. Mut hyvä kun otit sillä alas ja nythän meillä oli tommonen kunnon vesisammutin siihen. Et kotona sit se ämpärillä vettä olisi ollut aika kova sana. Mut katoppas nyt sitten, onko sulla puhelinta siellä enää? No, mulla ei oo tyynyä myöskään. No tyyny ei oo enää ja aika hyvä reikä. Siinä on tyyny. Joo, ja puhelin on... Siinä on johto, ei ole enää, ei tarvii lataa. Noin, sieltähän meidän puhelin löytyi. Vähän savua. Ja tässä vaiheessa haisee ja savuaa, niin nyt sä voisit hakea sen ämpärin ja upottaa ton puhelimen varmuudeksi sinne ämpäriin, että jos se sattuu se akku syttymään, niin se on paras paikka tommoselle puhelimelle. Okei. Mutta onko se sille, että sit laittaa sen riisiin, niin sit se palautuu, niin ehkä mä joo, tosta, joo, ehdottomasti tuosta laittaa tuon riisien joukkoon, niin sittenhän se palautuu. Mutta upota sinne vaan, sille ei tee enää yhtään mitään. Et jos toi akku rupeaa tuosta nyt reagoimaan, niin ensin sinne ja sitten kannat sen pihalle. Hyvä. Hienosti suoritettu. Kun on tosi kyseessä, kuten sä huomasit, täytyy toimia. Siinä on tosi vähän aikaa. Ja tänään meillä oli vaan voittajia. Tosi hienosti suoriutu. Pogba, tosi ärsyönti, Joalin. Mutta mä kyselisin vähän, mikä fiilis jäi? No, ihan hyvä. Mut sille toivottavasti mä pystyisin toimimaan nopeammin kotona. Liekit nousi vähän, mutta sä olit kuitenkin rohkeassa. Menit siihen ja sit sä hait sen sammuttimen vielä lopuksi. Se oli hauskaa. Se oli tosi hyvä. Tosi hyvä. Meillä on voittaja Joalin tässä ja meillä on myös voittaja Pogba. Saat kertoa vähän, mitkä fiilikset sun jäi. No, se oli aika kammottavaa, kun se räjähti se mikro auki. Joo, mä huomasin, että se niin paff, sieltä pamatti sille oikein auki, mutta silti... Joo, mutta ihan hyvin se meni silti. Se oli niin viileä siinä, mä huomasin, että se oli niin ihan coolina vaan. Otit sen sieltä mut nätistä. Henkisesti maailmassa. Tosi mahtavaa. Hei, testilabra on ohi. Jälkiviisaus lab. Me opittiin, sä opit. Ei muuta kuin kiitos. Aina kun mä rullaan, visioin aina kun mä rullaan, dousaan aina kun mä rullaan, rytmi on elämäni, täältä tullaan.